akku. Tuliko sulle joku ilmoitus siihen? Joo, starting recording tuli. Nyt sä tiedät, miltä tuntuu, kun FBI tiedät, että se kuuntelee sua tai ottaa sun dataa. Yes. Mutta siihen ei vaan tule, että monta minuuttia siinä on meneillään. Mutta anyway, tänään mulla on vieraana Evan. Evan on perhetuttu ja sitten meissä on tullut vähän läheisempiä, ollaan hengattu silloin tällöin. Ja tosi fiksu nuori mies, komea. Mun voidin mainita senkin, ja mikä se olikaan, me ollaan puhuttu monissa eri asioista, just podcastista ja miten voidaan markkinoida paremmin, ja Evani ehkä kiinnostaa tosi paljon niin kuin bisnekset ja ylipäätänsä organisaatiot ja operaatiot, tai mitä mieltä sä oot, edustaisiko niin, sua oikein? Niin yleisesti tämmönen niin kuin sanotaanko yritysmaailma alkanut kiinnostaa lähiaikoina ja just niin kuin sijoituspuolikin. Se on niin kuin alkanut, olisiko ihan niin kuin lukion keskivälissä kiinnostui niin kuin näistä ja sitten talousasioista. Enemmänkin niin kuin mikrotalouspuolella niin kuin sitä on niin kuin seurannut vapaa-ajalla, siitä on tullut sellainen harrastus ja sitä kautta sitä kiinnostustakin tulee, että mitä enemmän lukee, niin sitä enemmän pääsee syvemmälle kiinnostaa. Osaatko sanoa yhtään, että mikä on semmoinen tietty, tai milloin se tapahtui, että sua kiinnostaa niin kuin nuorena miehenä? Joo. Että mikä laukasi ton reaktion niin sanotusti? Okei, eli voin aloittaa siitä, että suunnilleen yläasteesta ihan lukion ykköseen asti mä oon aina ollut semmoinen, että enemmän teknillisen puolen opinnot on kiinnostanut, ja sitten niin kuin yleisesti tekniikka. Ja niin kuin aina ollut sille elektroniikasta tosi kiinnostunut, niin se kiinnosti tosi paljon ennen kuin alkoi just nämä fysiikan kurssit lukiossa. Ja siinä vaiheessa, kun meni niille toisille kursseille, eka kurssihan on aina helppo, mutta sitten kun toka ja kolmas alkaa, niin sitten vähän tuntui siltä, että ehkä ei olekaan tämä tekninen puoli just se, millä mä niin kuin haluan mennä. Ja sitten osittain ehkä tähän aikaan YouTubessa ja sosiaalimediassa tämmöinen niin kuin taloudellinen riippumattomuus. Tuommoiset jutut alkoi nousee tuohon, niin ne alkoi kiinnostaa tavallaan. Mä aloin niin kuin ajattelemaan, että haluan mä niin kuin ihan oikeasti tehdä niin kuin perinteistä 9-to-5-duunia loppuelämän vai onko toista mahdollisuutta. Niin kuin. Ja sitten yleisesti nämä yrityksen perustaminen toisenlainen tapa niin kuin tienata alkoi kiinnostaa. Et lähinnä nyt se, että taloudellinen riippumattomuus, että pystyy tekemään sitä, mitä haluaa, mistä haluaa, oman ajan mukaan. Ja sitten ei ole sitä kattoa sille, että paljon pystyy sitä niin kuin tienaamaan. Ja tällaiset niin kuin vapaudet alkoi kiinnostumaan. Okei. Joo, toi on ehkä sellainen asia, mitä muakin kiinnostaa ja mitä se tuohon sanoisi. Se kuulostaa paljon helpommalta kuin mitä se on. Joo. Ja yleensä niissä YouTube-videoissa annetaan tosi paljon niin kuin sellaisia, että, sille, että hei, kolme helppoa tapaa, tiedätkö, lopettaa duunia tekeminen, mutta se on niin kuin oma alansa. Ja sitten kun sä menit siihen ja opiskelit lisää vapaa-ajalla tuosta taloudellisesta riippumattomuudesta. Mikä oli semmoinen oivallus? Oliko se silleen, että okei, mun pitää lähteä sijoittamaan vai perustaa yritys vai tuliko ne samaan aikaan? Joo, mulla toi ehkä niin kuin yrityksen perustaminen tai joku oman jutun perustaminen ja sijoittaminen, niin kun noi kiinnostukset lähti suht samaan aikaan. Se taisi lähteä jopa siitä, että mä vähän niin kuin etiskelin netissä, että tämmöiset henkilöt, jotka on just julkisuudessa tunnettuja ja suht niin kuin varakkaita, niin mistä nämä henkilöt on sitä niin kuin pääomaa hankkinut alkuperin ja jos tajunnut, että se on niin kuin joko yrityksen perustaminen tai sijoittaminen tai sitten asuntomarkkina. Noi kolme on niin kuin ne yleisimmät tavat, jos tämmöinen niin kuin self-made haluaa olla. Niin asuntomarkkinat mä jätin, silleen niin kuin, niihin mä en hirveästi mennyt enää niin kuin lukemaan tai mitään. Ja sitten se sijoittaminen, niin kuin, et
Siitä mä kiinnostuin ihan vaan sen takia, että mä olin just nähnyt Instagramissa. Tämä oli siis siihen aikaan, että niin kun ei ollut tavallaan tämmöiset niin kun sijoitusgurut sun muut, niin nämä ei ollut vielä niin trendikkäitä tähän aikaan. Että oli siellä muutama semmoinen henkilö, mutta ei yhtä paljon kuin nykyään. Ja sitten alkoi kiinnostaa noi senttiosakkeet silleen spesifisti, että kun ei mulla ollut varsinkaan siihen iässä mitään niin kuin oikeasti pääomaa, jota sijoittaa, niin kuin semmoisessa kokeilumielessä lähti toi, että katsotaan, että okei, että tämmöisiä halvempia osakkeita, että saako niistä niin kuin tuotettua mitään. Saitko tuotettua niistä mitään? Tuliko siitä rahaa? Ei tullut siitä. Tai siis mä olin 17-vuotias, niin olisiko tämä marraskuu silloin 2018 varmaankin, niin silloin mä vanhempien nimillä avasin tämmöisen osakevälittäjätilin. Ja mulla oli semmoisia pieniä säästöjä, niin ne pistin sinne ja tällaista niin kuin päivätreidaus-tyylistä hommaa aloitin harrastamaan siinä. Ja siis jonkun verran niin kuin luinkin, että ei se nyt ihan sellaista lottoa, mistä ollut mun mielestä silloin. Että mulla oli joku syy, jonka mä luulin olevan validi, että tämän takia pistän rahat tuohon tai sitten en pistä. Ja sitä kautta se lähti. Ja mulla oli siis semmoisia päiviä, että wow, tänäänhän menee hyvin, että tänään tuli niinku tehtyä jonkun määrän rahaa. Paljon se oli kai 20-30, mutta sitten tuli sellaisia päiviä, että sitten vaikka miinus 60. Niin semmoinen päivätreidaustyyli, niin kuin se kiinnostus alkoi lähteä siitä vähän niin kuin, kun tajus, että se on sellaista, se on aika stressaavaa, että tuommoista pystyy harjoittelemaan simulaattorilla ja luulisi, että kun kerran simulaattorilla onnistuu, niin miksei onnistuisi sitten oikein rahalla. Mutta se on niin erilainen se niin kuin tavallaan se psykologinen tai sille se niin kuin mieliala ja tila, missä sä oot, kun sun on oikeasti ne omat rahat siinä, sä näet, että okei, nyt ollaan yhtäkkiä plussaa, sitten yhtäkkiä miinuksella, sitten taas plussaa. Toi pistää sellaiseen niin kuin kierteeseen, että ei sitä oikeasti niin kuin jaksa. Tai silleen vaikeetahan se on. Niin, kuin. Niin ja sitten tunteet on pelissä, kun on rahat kyseessä. Et mä muistan, jokaisella meillä on ollut se kokemus, että kun me ymmärretään, että meidän rahat on mennyt hukkaan, jostain tietystä syystä, että sä oot tilannut jotain tai että sä oot ostanut joku habbokamaa ja sitten joku on ryöstänyt sut ja se tuntuu tosi pahalta. Ja se samanlainen fiilis voi tulla myös siitä sille, että hei, mä luulin, että mä voitan, mutta häviskin siinä. Ja tuossa nopeassa treidauksessa, niin siinä varmaan katsotaan erilaisia asioita verrattuna. Siis onhan se ihan niin kuin eri asia kuin sijoittaminen, että ehkä useimmiten saatetaan jopa sekoittaa niin kuin sijoittaminen ja treidaaminen. Nehän on niin kuin ihan eri asia, että joo, molemmissa pelaillaan niin kuin, tai tehdään niin kuin juttua niillä osakkeilla tai derivatiiveilla, mutta niin kuin onhan ne ihan eri asia. Toisessa niin kuin painotutaan enemmän siihen tekniseen analyysiin, että katsotaan ehkä enemmän just niitä graafeja, katsotaan niin kuin indikaattoreita, että sellainen visuaalinen niin kuin näkökulma asioihin ja sitten pitkäaikaisessa sijoittamisessa enemmän nyt fundamentaalisia asioita, että niin kuin oikeasti perehdytään yhtiöön ja katsotaan, että onko sillä niin kuin oikeasti bisnekset kunnossa, niin kuin paperit kunnossa ja mennään syvemmälle siihen juttuun oikeasti. Sä puhuit tuosta simulaatiosta, niin mikä se on niin kuin jollekin mun kaltaiselle ihmiselle, joka ei niin kuin treidaa päivittäin tai ole tuon maailmankaan tekemisessä, niin mikä se on? Se meinaa siis sitä, että useampi välittäjä tarjoaa tällaisia niin kuin palveluita, jossa sulla on reaaliaikaiset niin kuin kurssit ja kaikki osakkeet on ihan niin kuin normiosakkeita, liikkuu ihan kuten normaalistikin markkinoilla, mutta kun sä pistät ne rahat, tai se on niin kuin leikkirahaa periaatteessa, että sä pystyt niin kuin simuloimaan eri strategioita ja katsomaan, toimiiko tämä, toimiiko ei. Et siitä saa niin kuin sellaista harjoitusta, jos ei heti halua oikein rahalle. Sitä mä aloitin tavallaan tekemään, nyt mä oon tehnyt sitä itse asiassa eri instrumenteilla suht pitkään ja etsinyt sellaisia mahdollisia strategioita, että mitä pystyisi niin kuin tekemään sitten myöhemmin oikein rahaa.
Okei, okay, tosi mielenkiintoista. Toinen asia tuli mieleen tuohon simulaation kanssa, tai ehkä välttämättä suoraan liity tähän, mutta monet ihmiset mä oon kuullut, mutta mä en tiedä kuinka paljon tämä pitää paikkaansa. Mä oon kuullut, että ihmiset käyttää jotain algoritmeja, jotka niinku ostaa niiden puolesta, ja se tekee periaatteessa tuosta epäreilun, tai en mä tiedä, tällaista mä oon kuullut. Your thoughts on that, mitä mieltä sä oot, mitä noi on? Joo, siis jos katsotaan, niin nykyäänhän instituutiot, tämmöiset isommat instituutiot, niin kuin hedge fundit ja muut tällaiset isot rahastot, niin ne harjoittaa sitä tosi paljon. Niillä on tosi kompleksikoodeja siellä, jotka niin kuin tekee niitä, niin kuin robotti tai algoritmi tekee päätöksiä siinä periaatteessa niin kuin millisekunneissa tai niin kuin ihan tosi lyhyessä ajassa, mihin niin kuin ihminen ei pysty. Ja nehän ei siis kato mitään kurssigraafeja, vaan siinä hyödynnetään enemmänkin sitä osto- ja myyntipainetta, että niinku, tavallaan instituutiot, niillä on se etu, että ne näkee helpommin, että mistä tulee sitä, niinku, sanotaan, ostopainetta, ja sen mukaan pystyy tekemään päätöksiä. Niitä on eri strategioita tietenkin, mutta sen verran, mitä mä oon lukenut, niin ne tekee päätöksiä tosi eri lailla verrattuna, niinku, sanotaan, tämmöisiin piensijoittajiin, jotka niinku itse koneella treidaa. Et siinä on omat etunsa tietenkin, varsinkin isolla instituutioilla, jolla on sitä isoa niinku rahaa käytettävissä, että pystyy tekemään semmoisia tosi mini-treidejä tavallaan ja hyötyä niistä, joista me ei tavallaan hyödyttäisi, koska meille ne prosentuaaliset niinku kasvut tulisi ihan liian minimeille. Ja algoritmit, ne pystyy kuitenkin tehdä vääriä päätöksiä kanssa. Et se ei ole silleen, että tässä on sulle niinku ratkaisu sun köyhyyteen tai sun talouteen. Joo, siis ne on ihmisten tekemiä algoritmeja, niin ne on virheellisiä myös tietenkin, että ei mikään ole täydellinen, mutta niillä on tavallaan tiettyjä etuja, mitä meillä ei ole. Esim. Jos tämmöinen piensijoittaja, kuten menee sijoittamaan jonkun välittäjän kautta, niin yleensä meillä on isommat spreadit, eli spreadi meinaa tavallaan sitä myyntihinnan ja ostohinnan välistä erotusta, niin meillähän ne on niin kuin yleensä paljon isommat verrattuna näihin isoihin instituutioihin, ja välillä nämä instituutiot jopa itse toimii market makereina, eli ne tavallaan itse toimii alustoina. Joo, niin tavallaan niillä on niin paljon sellaisia etuja, mitä meillä ei ole. Ja sitten tämmöiset high frequency trading -yhtiöt, jotka on erikoistunut kokonaan siihen, niin kuin, että kone tekee kaikki päätökset, ja niillä on niinku niiden nettikaapelit ja kaikki on niinku sellaista luokkaa, että ei niinku normaali henkilö kotikoneella pysty tekemään mitään sellaista. Okei. Okay. No mut hei, mennään päivän aiheeseen. Syy, miksi me niinku haluttiin, tai mä halusin tehdä tämän podcastin, ja itse asiassa se tuli siitä, eka kertaa kun mä näin sen uutisen, niin mä näin sen sun Instagramissa. Ja sun Instagramissa oli joku postaus siitä GameStop-sijoitushommasta. Mä en tiedä, mikä sen niin kun nimi on. Se ei ole skämmi, onko se skämmi? Mutta ylipäätänsä kerro vähän niin kun mun kaltaiselle tavikselle, tiedätkö, että what's going on, mitä siinä tapahtui, ja sitten miksi siitä tuli niin iso älymölää. Ja Wall Street oli tosi huolissaan tästä. Mutta ylipäätänsä aloitetaan niin kun ihan alusta. Aloitetaan. Ihan alusta, eli sen mä sanon alkuun, että kyseessä ei ollut tavallaan skämmi, tai riippuu siis kenen puolelta skämmi, mutta siis piensijoittajilta ei ollut kyseessä niin kuin mikään laiton skämmi. Siis alkoi ihan siitä, että netissä on tämä foorumi Reddit, ja siellä on tämmöinen ryhmä kuin Wall Street Bets, ja ne on silleen tunnettu tosi pitkään, että ne tekee sellaisia niin sanottuja jolotreidejä, eli pistää ison summan rahaa ilman mitään niin kuin analyysiä johonkin osakkeeseen, ja ryhmäpaineella koittaa nostaa sitä. Että niin kuin yksi saattaa sanoa, että hei, kaikki ostetaan tätä osaketta, muut tulee siihen mukaan ja koittaa nostaa sitä hintaa sitä kautta. Yleensä ne olisi tällaisia senttiosakkeita just, että ne on halpoja. Tällaisia niin kuin nuoria siellä on yleensä, että sanotaanko, että jostain 16-vuotiaista 25-vuotiaisiin varmaan suurin osa ihmisistä siellä on. Että tämmöisiä niin kuin tradeja ne siellä on pitkään tehnytkin, ja on tullut pari kertaa uutisia, mutta tämä oli erityisen iso keissi, tämä Wall Street Betsi, siis semmoinen isompi hahmo siinä yhteisössä,
Sen verran siis mä kerron nyt, että mistä niin minä tiedän itse tästä aiheesta. Niin oli puhunut siitä, että GameStop-osakkeen toi englanniksi semmoinen kuin short interest oli korkein koko markkinoilla. Eli meinaa sitä, että sitä oli shortattu, eli lyhyeksi myyty eniten verrattuna mihinkään osakkeeseen. Ja taisi olla jopa yli 100% niin kuin short interest yhdessä vaiheessa. Ja shorttaus siis meinaa sitä, että lainataan osake toiselta, myydään kun se on korkea, odotetaan, että se laskee, sitten kun se on halvempi, niin ostetaan se takaisin ja palautetaan toiselle. Mutta ne oli sellaisia pitkäaikaisia short-positioita ja suuri osa oli oletetusti just instituutioilta. Ja just sen takia, koska GameStop-yhtiönähän nykyään ei ole niin kuin voitollinen, että se tekee joka vuosi tappioa, koska ollaan siirtymässä siihen, että pelejä ei osteta fyysisesti. Taisi olla niin, että uudessa Pleikka Vitosessa yhdessä versiossa ei ole sitä niin kuin levypaikkaa. Eli kaikki on niin kuin netin kautta sen PlayStationin oman markkinan alustan kautta. Niin sen takia GameStopit on niin kuin, niillä menee huonosti. Yhtiö on huono, fundamentaalit on suht huonot. Porukka on pitkään shortannut sitä. Mutta sitten huomattiin se just, että korkea short interest. Ja taisi lähteä eräänlaisena niin kuin rebel-meininkinä, että no isot yhtiöt shorttaa tätä meidän lemppari GameStopia, niin autetaan GameStopia tai mennään niin kuin näyttää, että kyllä meilläkin on niin kuin voimaa. Niin siinä kohtaa alkoi semmoinen iso ostopaine ja kävi semmoinen ilmiö kuin short squeeze, eli meinaa sitä, että kun shorttaajien positiot rikkoutuu siinä, että osakkeen hinta yhtäkkiä nousee tosi korkealle ja sitten niiden short-positiot alkaa kärsimään. Ja shorttauksessa on se riski, että koska sä haluat, että osake menee niin kuin alas, niin sun maksimaalinen tuotto pystyy olemaan 100%, eli jos se osake menettää sen 100%, mutta sun maksimaalinen tappio on teoreettisesti niin kuin loputon, koska osake saattaa nousta niin kuin prosentteina loputtomasti. Mm. Niin ne positiot alettiin ostaa takaisin, eli ne isot instituutiot, jotka oli niin kuin shortannut sitä, ja myös pientreidaajat, ne alkoi ostaa niitä osakkeita takaisin, niin siitä tuli se ostopaine niin kuin kasvo vielä siitä. Et nyt siinä on ihan hirveä ostopaine, ja sitten kun porukka näkee siellä Wall Street Betsissä, ja porukka postailee joka päivä, että hei, tänään mentiin näin monta prossaa ylös, ostakaa lisää. Ja sitten pitäkää viikonloppu yli, ostakaa lisää. Sellaista painetta, kun tulee, alkaa tämmöinen niin kuin eräänlainen niin kuin kupla. Ryhmäpaine. Niin, kupla. Semmoinen ehkä minikupla olisiko. Ja tämmöinen FOMO-meininkikin alkoi. Että aluksi moni oli ehkä vähän skeptinen tuosta, että tuleeko toi nyt oikeasti tekemään mitään. Mutta sitten kun tuli uutisiin, että isot instituutiot alkaa kärsimään tästä ja oikeasti menee ylöspäin, niin sitä ostoa jatkettiin. Ja lopulta se nousi niin paljon, että tämä Robinhood-niminen osakevälittäjä kielsi sen ostamisen hetkellisesti. Ja se, tavallaan ne uutiset, niin kuin just, mitä on nyt lähiaikoina tullut, niin liittyy tähän GameStopiin ja sitten näihin tiettyihin hedge fundeihin, jotka oli shortannut sitä osaketta niin paljon. Eli meillä on niin kuin esimerkkinä tämmöinen kuin Citron Research, se on tämmöinen short-painotteinen instituutio. Melvin Capital, jolla oli iso short-positio, menetti yli 30% koko niiden rahoista tämän position takia kai. Ja sitten 30% niiden kaikista rahoista? Joo, siis näin mä kuulin. Että sehän oli niiden iso positio. Tai silleen, ja niin siinä lopuksi kävi, että koska, ja siis se syy, miksi tavallaan Robinhood lopetti sitten ton GameStopin niin kuin ostovälityksen, niin se aito syyhän on se, että Robinhood on tämmöinen osakevälittäjä, joka tuli tunnetuksi siitä, että se toi ilmaisia niin kuin toimeksiantoja, eli normaalisti kun ostetaan tai myydään osaketta, niin sille välittäjälle maksetaan palkkio siitä. Ja se toi sen ekaa kertaa, että ei tarvitse maksaa sitä palkkiota. Ja tämä niin kuin motivoi varsinkin uusia sijoittajia, nuoria,
niin kuin tulla mukaan noihin markkinoille, ja suurin osa Wachterbetsissä niin kuin käytti sitä Robinhood-platformia tähän. Mutta ne kielsi siis sen ostamisen hetkellisesti, tuon GameStopin ostamisen, ja syynä tähän on siis se, että tietty Robinhood tekee rahaa jollakin tavalla. Mm. Ja siis se suurin tapa, miten ne tekee rahaa, on, että ne myy dataa isommille yhtiöille, instituutioille. Ja niiden suurin asiakas on tämä Citadel, Citadelin toi hedge fundia. Citadel oli investoinut tai bailoutannut tuon Melvin Capitalin, kun niillä tuli ekaa kertaa niitä tappioita. Ja sitten kun se tappiokierro vaan jatkuu, niin sitten oletetaan, että Citadel oli mahdollisesti jotenkin yhteydessä Robinhoodin kanssa, että hei, lopettakaa näiden niin kuin välittäminen nyt. Tämä on siis mitä niin kuin oletetaan. Mm. Sitä kautta niin kuin toi uutiskohu ja kaikki nämä on nyt alkanut. Oletko nähnyt niitä klippejä, joissa Wall Streeteistä niin kuin äijät tulee, niin kuin nämä sijoittajat tai näiden isojen hedge fundien tyyppeitä, niiden edustajia tulee, ja sitten ne sanoo, että se pitää jotenkin reguloida se homma. Ja, niin mitä ne yrittää sanoa siinä tälleen niin kuin maalikolle ja sitten sun mielipiteet siitä? Joo, siis tavallaan silloin kun tämä tapahtui, että Robinhood kielsi ton GameStopin ostamisen noilta piensijoittajilta, niin silloin niille kerrottiin, että hei, me yritetään auttaa teitä piensijoittajia, koska tämä osake on niin volatiili, että se liikkuu niin paljon, että saatatte saada siitä isot tappiot, niin sen takia te ette saa nyt ostaa sitä, mutta saatte myydä sitä. Eli se pakottaa sitä hintaa laskemaan, koska jos tulee sellainen iso myyntipaine, sitten se osakekurssi laskee sitä kautta. Ja nyt niistä, mä en tiedä, että onko hirveästi niistä tämän kyseisen teeman näiden hedge fundien tämmöiset edustushenkilöt, onko niitä hirveästi tullut, mutta muutaman tämmöisen haastattelun mä katoin, ja niissä just puhutaan siitä, että ei nämä piensijoittajat tiedä, mitä nämä tekee, ja pitäisi reguloida jotenkin markkinoita, ettei tule tällaisia tapauksia, että yhtäkkiä joku osake nousee 1000% ja sitten taas laskee ja nousee. Et se on tietenkin ikävää tämmöisille isoille instituutioille, jotka vieläkin tekee pitkäaikaista sijoitusta just fundamenttianalyysillä. Sehän on tosi hullua tavallaan, mutta siis mun oma mielipide tässä on just se, että tavallaan koulukirjoissa ja kaikkialla opetetaan, että osakemarkkinat on myyjän ja ostajan tapaamispaikka, ja siellä mitä tapahtuu, että sitä ei reguloida, että se on se, miten markkinat on aina ollut. Ja sitten just sekin, että kyllähän nämä isot yhtiöt, instituutiot, on aina tehnyt tätä samaa tavalla, että aina kun ne ostaa jotain tai myy jotain, niin sillä on aina vaikutus sille osakekurssille. Että kyllä ne on sitä manipulaatiota pienemmissä määrissä ainakin harrastanut. Että tämä nyt vaikuttaa vähän siltä, että se mitä ne on itse harrastanut, niin nyt kun se tavallaan osuu omaan jukkaan, niin sitä aletaan itkemään siitä, että hei, miksi te teitte samaa meille, mitä me tehtiin teille. Miten tämä on, mitä me tehtiin teille, koska niillä on enemmän ostovoimaa, niin ne voi ostaa enemmän. Joo. Ja siis, tietty toikin, että aina kun isot tämmöiset hedge fundit ostaa, myy jotain, niin sillä on vaikutus kurssiin. Mutta sitten yleisestikin näillä instituutioilla on sellaisia etuja, mitä meillä piensijoittajilla ei ole. Eli tavallaan voidaan sanoa, että ei ne markkinat oikeasti ole mitään tasapuolisia. Että kyllä siellä on ne tietyt henkilöt tai osapuolet, joilla on vähän enemmän etuja kuin muilla. Jos puhutaan ihan tällaisesta mitä usein fundit tekee. Eli kun on semmoinen kuin IPO, eli kun sanotaan joku yritys menee ekaa kertaa pörssiin, niin sillä annetaan ne sellaiset target priceit, eli hinnat, että mitä sen kuuluisi olla analyytikoiden mukaan ja sun muut, ja sitten valuaatiot. Niin tämmöiset isot fundit pystyy yleensä osallistumaan tämmöiseen pre-IPO-toimintaan, eli ne saa ostaa sitä osaketta tavallaan ennen kuin se on julkisilla markkinoilla. Ja sitten tähän on käynyt useasti, että tämmöiset isot rahastot sai tiedon, että hei, meillä on jollakin yrityksellä tulossa tämmöinen
IPO, että ollaan menossa listautumassa pörssiin ja sitä ennen ne niin kuin ostaa sitä osaketta niin kuin tämmöisillä yksityisillä niin kuin suljetuilla markkinoilla tosi paljon, jota siis me ei pystytä tekemään niin helposti, että siihen tarvii tietynlaiset niin kuin luvat sun muut, että pystyy sitä tekemään. Onko se ja enemmän sitten, suhteista tai mistä sä sanoisit? Joo, osittain suhteista ja just se, että niin kuin, tavallaan ehkä se yrityskin, joka listautuu, saa päättää, että keille me nyt myydään aluksi näitä. Totta kai. Mm. Niin. Mutta niin, nekin haluaa silloin alkuvaiheessa mahdollisimman paljon rahaa. Tai siis... Niin, siis sehän on se listautumisen idea, että yritys saa rahaa. Ja niin sitten noilla hedge fundeilla on yllättävän paljon rahaa. Just. Niin, sitten ne niinku tapaa toisensa ja toinen täydentää toista. Niin, ja tietenkin sekin, että kun hedge fund avaa position, niin tulee oletettavasti pitää sen position pitkään. Esimerkiksi niin kuin piensijoittaja saattaa avaa position, ei tykkää siitä, saattaa myydä sen minuutin päästä, mutta sitä pelkoa ei ole niin kuin näillä isoilla fundeilla, että ne yleensä tekee pitkäaikaisia päätöksiä. Eli toisin sanoen niin kuin yritykset haluaa mieluummin isoilta hedge fundeilta noita positioita, koska ne on niin kuin varmempia. Pidemmän. Siis joo, yleisesti instituutiot on niin kuin suosittuja just sen takia, että niiltä saa sitä varmaan, niin kuin, varmaa kapitaa niiden yritykselle. Mutta just siitä mä meinasin, että tämä etuoikeus, mikä hedge fundeilla on ja muilla tietyillä instituutioilla, että saa ostaa ennen muita, niin mieti, että joku osake, kun se on vielä ei ole listautunut, niin hinta on alempi, silloin sitä ostetaan paljon ja sitten kun julkaistaan markkinoille, niin tulee yleensä semmoinen iso ostovoima, että aletaan ostaa heti tämmöiset niin kuin piensijoittajat alkaa ostaa, niin tavallaan fund voisi myydä siinä vaiheessa jo iso voito, tai niillä se voitto on tosi niin kuin varmaa. Niin, no eihän ne tee mitään ilman voittoa, mutta ne puhuu tuosta reguloimisesta, niin mitä se tarkoittaisi? Onko ne puhunut siitä, että mitä se käytännössä tarkoittaa, oletko saanut jotain selvää siitä? No, oletettavasti mitä meinataan, niin ehkä niitä sitä niin kuin shorttausta, tai siitä, no niin riippuu kuka sitä tekee, mutta ehkä enemmänkin sellaista, että ei haluta, että on tällaista niin kuin ryhmämeininkiä. Minusta tuntuu, että pelätään sitä, että niin kuin tällaiset isot piensijoittajien niin kuin ryhmät tekee taas tulevaisuudessa jotain tällaista, että ryhmässä niin kuin antaa ryhmäpainetta, että alkaa ostamaan jotain vaikka shortattua osaketta tosi paljon sitä. Ei vaan haluta tällaisia niin kuin isoja niin kuin volatiliteettimuutoksia tavallaan, koska ne on niin kuin tosi vaikeita instituutioita. Yleensä tykätään sellaisista osakkeista, jotka liikkuu hitaasti ylöspäin. Et se on se, niin kuin, tosi, se on sellainen tykätty asia, että tuollaisista isoista liikkeistä ei tykätä. Eli se tekee niiden elämästä vaikeammaksi. Sen takia ne haluaa periaatteessa, että se olisi paljon stabiilimpaa tai että ne pystyisi jotenkin ennustamaan, että mitä tulee tapahtua. No mitä mieltä sä oot niin kuin tosta ylipäätänsä? Onko tämä huono asia, että noi tulee tällaisia hulluja epävakauksia tai tollaisia? Joo. Mun mielestä se on, että onhan tässä iso osa tehnyt myös tappiota. Siis, GameStopin kanssa nämä piensijoittajatkin on tehnyt paljon tappioita nyt, että kun se joku päivä ei nousee, sitten laskee yhtäkkiä, ei uskalleta pitää sitä, myydään pois tappiolla, sitten taas nouseekin. Niin onhan tämä silleen ennäs vaarallista toimintaa aloittelijalle. Ja itsehän on pysynyt kokonaan erossa tällaisista niin kuin, senttiosakkeista niin kuin, nyt parin vuoden aikana. Et, niihin mä en enää niin kuin, koske oikeastaan. Stressaaks liikaa? En mä sitä stressaamista, en ehkä yleisesti sitä, että ne on tosi odottamattomia. Niille voi käydä silleen, että osake ei niinku viikkoon liiku yhtään, sitten joku yö tulee uutinen ja sitten se niinku menee 20% yön aikana johonkin suuntaan. Niin onhan toi niinku tosi odottamatonta. Ja pitääkö siinä niinku jatkuvasti olla sille silmät auki, että periaatteessa sun pitäisi olla niinku 3-4 äijää, että aina joku on koneella ja katsoo Twitteriä tai jotain, että mitä siinä tapahtuu. Ja sit... Niin, no siis sitäkin, että niinku piensijoittajien nämä informaatiolähteet on tosi pieniä. Että sanotaan, meillä on vaan nämä isot niinku uutismediat ja meillä on niinku, ei meillä oikeastaan muuta hirveästi. Et niinku uutisista me saadaan tietää, että mikä osake teki mitäkin. Ja me yleensä saadaan ne tiedot myöhässä.
Mutta sitten näillä isoilla instituutioilla on se informaatioetu, että ne saa ne infot tavallaan tosi nopein verrattuna meihin. Ja siis jos mietitään ihan pitkäaikaista sijoitustakin, niin tämmöisen piensijoittajan informaatio on niin pientä, koska instituutioilla saattaa olla, sanotaan, että on niinku, puhutaan jostain commodities marketista, että tässä on niinku vaikka, mitä näitä on, niinku elintarvikkeita, niinku riisimarkkinat tai sitten niinku perunasokeri. Niin, vaikka tällaisia jotain suojapapuja, niin eihän me muuta nähdä kuin me piensijoittajat, kun ne niinku graafit tosiaan tai sitten mitä uutisia tulee. Mutta sitten niillä isoilla instituutioilla saattaa oikeasti olla niinku henkilöitä, jotka menee niinku ihan paikan päälle sinne niinku farmille katsomaan, että millaiset ne niinku tämän vuoden sadot on, ja sitten niinku analysoi niitä, ja sen perusteella niinku pystyy tukemaan niitä sijoituspäätöksiä. Et eihän meillä ole aikaa tuolla sieltä resursseja. Mutta se on ihan erilainen. On. All right. Miten sä niinku, sun mielestä ei kannattaisi, niinku, sä et itse haluat tehdä tuollaista nopea treidausta edes? En enää. Siis ainoa nopea treidaaminen, mitä joskus ehkä voisi harkita, että jos oppisi ohjelmoimaan, niin tietty se olisi kiva, joten algoritmibottia ehkä testata. Mutta pääosin, mitä mä nyt harjoittelen, jos simulaattoreilla on tällaisia niin kuin just kuukauden mittaisia treidejä. Enää ei ole siis normiosakkeita, vaan enemmänkin optiotreidejä. Ja siis optiot on niin kuin derivatiiveja, eli johdannaisia osakkeista, ja enemmänkin mä koitan tällaisia myyntistrategioita. Eli normaalisti ihminen niin kuin ostaa osaketta tai optioita, mutta sitten niin kuin harvempi myy niitä. Eli jos mä pystyisin niin kuin olla se talo, sitten mulla on se etu tavallaan, se talon etu. Niin noi myyntistrategiat kiinnostaa tällä hetkellä. Älä kerro kaikki sun salaisuuksia, mutta ei alkaa käyttää. Näistähän ei puhuta, koska ne on niin monimutkaisia. Niin kuin, jos puolettoista asiasta mä oon vaan silleen, okei, okay, joo. Siis just sitä, että niin kuin ne mitä sosiaalimediassa näkee, että tällaiset tietyt niin, kuin niin sanotut gurut, jotka on kerran onnekkaasti tehnyt voittoa, josta ei nyt antaa infoa kaikille, että hei, osta tätä, myy tätä. Eihän ne ikinä puhu mistään niin kuin tällaisissa kompleksi. Niin kuin multi-leg optiostrategioista, koska ei niitä niin kuin ymmärrä, ellei oikeasti ole perehtynyt. No, ne on niin kiinnostunut. No mitä sä veikkaat? Tuleeko näitä tulevaisuudessa tapahtuu? Tai mihin toi saattaa mennä? Onko sul mitään? Tämä GameStopin tilanne siis. Tai ylipäätänsä, niin kuin, että mitä nyt, miltä tämä näyttää, että mihin tämä tilanne, toi GameStopin tilanne, mutta ylipäätään se, että mitä siitä tulee niin kuin tulevaisuudessa. Ja joo. Tällä saatko sä yhtään sanoa? Tai mitä sä veikkaat? Ihan veikkauksia. Siis mä oon sitä mieltä, että tämähän oli Wall Streetilta niin kuin virhe, kun ne nyt tavallaan näytti niitä kädet, ne näytti, että mihin me pystytään, tai ne tavallaan paljasti, että niillä on se kontrollointivoima osittain, että toi oli virhe, koska nyt tuommoista ei anneta tapahtua niin helposti, että niiden voima lähti. Mutta siis toisaaltahan tästä on myös hyötynyt tietyt fundit. Luin, että yksi tämmöinen asset management firma niin teki 700 miljoonaa tästä GameStopista, kun se meni itse asiassa tähän ostamiseen mukaan. Niin kyllä siitä hyötyykin osa, mutta niin, tulevaisuuden kannalta mietin sitä, että nyt tämmöiset niinku kontrollointihommat vaikenee instituutioilta, ja sitten ehkä piensijoittajatkin on enemmän tietoisia, että niinku, mitä saattaa käydä. Mutta toisaalta huomataan, että niinku historia toistaa itseensä, että tämmöinenkin varmaan unohdetaan, ja sitten jatketaan taas silleen sitä samaa jolameininkiä. Kunnes joku tekee taas uudelleen sen. Niin. All right. No hei, mutta kiitos tosi paljon tästä niinku pienestä mini-haastattelusta. Mä ajattelin, että tämä on niinku ajankohtainen asia, ja sitten mä niinku, no, en voi sanoa, että hirveästi ymmärsin, mutta ymmärsin vähän sen enemmän kuin ennen tätä haastattelua. Ja se on hyvä. Mites muuten, sä oot itse opiskellut, niin kuin, mitä sä opiskelet nyt koulussa? Joo, siis mä oon Jyväskylän yliopistossa, opiskelen tietojärjestelmätiedettä. Eli tässä on hyvin niin kuin sekoitettu informaatioteknologiaa ja sitten kauppatieteen opintoja. Et se on semmoinen niin kuin laaja kokonaisuus,
mä tykkään itse tästä tosi paljon nyt ja on iloinen, että on niin kuin täällä. Onko siitä ollut hyötyä sun noihin treidauksiin, ei treidauksiin, mutta sijoituksiin, tai ootko saanut jotain, niin onko siitä ollut hyötyä? Mm. No ei oikeastaan, siis mä niin kun aloitin silleen vasta, niin ei ole niin kuin mihinkään sijoitusjuttuihin menty tarkemmin, mutta senkin pystyn sanomaan, että ei niin kuin kouluissa ja yliopistoissa välttämättä mennä siihen sijoitusmaailmaan niin kuin syvälle. Että joo, ehkä tietyt kauppiskurssit saattaa mennä siihen, mutta niin kuin tämmöiset asiat, niin kuin, mitä mä itse suosittelen, niin kuin, tämmöiset kannattaa niin kuin oikeasti itse opiskella jonkun verran, että kyllä sitä materiaalia löytyy netistä. Tai silleen, niin kuin, en meinaa siis välttämättä YouTube-videoita, mutta siis ihan semmoisia niin kuin entisten vaikka hedge fund managereiden niin kuin kirjoittamia kirjoja, niin kuin yleisesti vaikka fundamentaalianalyysistä, että niin kuin kannattaa niin kuin luotettavista lähteistä itse opiskella, että sit sä oot niin kuin edellä toisesta. Hei, mikä on joku hyvä kirja, mistä voisi niin kuin oppia jotain tuohon liittyen? Mä itse asiassa mä voin näyttää, mulla on tässä tämmönen. Okei, the complete course stuff. Complete penny stock course, eli tää on tämmösen, mä ostin tän silloin 2018, kun ekaa kertaa niihin kiinnostuin. Tää on esim. Hyvä silleen, tää kertoo tosta niinku microcap-osakkeiden tai silleen senttiosakkeiden maailmasta silleen, eikä tää oo mikään semmonen niinku biased guide tietyllä tavalla, että tässä kerrotaan ne huonot ja hyvät puolet silleen, että tässä sanotaan, että mitkä ne riskit on, mutta sitten samalla mitkä ne potentiaaliset niin kuin hyvät puolet on, ja käydään niin kuin syvälle sitä, että se ei ole vaan sitä, niin kuin, että mitä niin kuin tuossa Wall Street Betsissä on, että näyttää kivalta ostetaan, vaan tässä niin kuin mennään syvälle, että niin kuin oikeasti, niin kuin, mitä mäkin niin kuin opin tuosta kirjasta, oli just SEC filings, eli ne niin kuin tietyt semmoiset raportit, mitä kannattaa lukea, tai miten päästä oikeasti syvälle asioista. Et, niin kuin yleisesti tämmöisiä, jos luotettavia lähteitä löytyy, niin kannattaa lukea. All right. Onko sulla mitään vielä tähän loppuun, mitä sä haluat sanoa tästä aiheesta, tai ylipäätänsä jotain, mitä ei ehkä tullut sanottua? Ei mulla ole silleen, mutta ehkä yleisesti vaan sen verran, että ei kannata sijoittaa tai pistää rahoja sellaiseen, josta ei ymmärrä. Et niin kuin oikeasti, kun on rahat kyseessä, niin kannattaa pistää sellaiseen, jota itse tajuaa. Ja sitten, niin kuin, että siellä on niin kuin oikeasti jotain kunnon pohjaa ja järkeä siihen sijoitukseen. Sanotaan. Tuo on kyllä hyvä neuvo mun mielestä. Tuommoinen yleinen, tiedätkö, niin kuin elämänneuvo, ei pelkästään niinku sijoitukseen, niin, mutta silleen, niin, että jos sä et ymmärrä jotain, niin tiedätkö, just niin. Be it. Don't go with the pressure, tiedätkö. Tai sit opi siitä, mutta älä niinku tietämättömänä aloita mitään. Tietämättömänä ei kannata tehdä hirveästi, niinku, varsinkin jos sä pelät rahankaan. Niin, niin. Mutta toi on tosi hyvä vinkki, ja pidän sitä mielessä. Mutta hei, Evan, kiitos tästä haastattelusta. Ja, kiitti, että sain tulla. Ei mitään, todellakin. Ja ollaan yhteydessä. Mä soitan sulle vielä tämän haastattelun jälkeen. Yes. All right, peace out.